Anna! Yllätys! Onnea! Kiitos. No mitäs pidit mun videosta? Yllätyin. Miten sä oot päässyt tänne? Nella oli mukaan juonessa. Se päästi mut sisään. Okei. Joo, sori. Mä olin vähän huolestunut. Sä et vastannut puhelimeen. Anteeksi. Mä olisin yllättää sut. Ja mä olisin järjestää sen tärkeä hetken. No mitä oli mielessä? Et mä... Jos sä haluat. Haluat. Eikö mä ollut mitenkään liian... Mä nyt rikki seksistä mä en. Sä olit ihana. Mä oon ikinä ollut tällaista. Niin hyvää. Tunnut oikealta. Niin säkin.